Pyöreä vartalo, pyöreä pää, kaksi on silmääni hymyilevää. Hiilestä tehty se on samoin suu, kukapa siinä on muu? Hei, se on lumiukka tietenkin, päässä on musta hattu nuppuisin. Luuta on kädessä ja arvatkaa, se miksi naurahtaa. Tervetuloa joulukalenteriluukkuun numero 14. Olemme saapuneet kohteeseen Fiskön tie 79. Tämä on vanha riihi ja kuiva tuuli täällä. No niin, kerro. Kuuluisa riihi, kun tää kummittelee. Se on oikein siinä, joku, minkä tuo sukrienergia, tää Nyrusjalli tuona teki se kirja ja siinä on sellainen teksti, kun Österviikin riihessä pöökaa, eli kummittelee. Ja mä en itse ole tavannut kummitusta, mutta tää en ole kyllä kuullut. Se on hyvin semmoinen pieni, niin kuin pieni lapsi. Se on ainoa, mitä mä voin todella sanoa, että sen mä olen niin kuin kuullut, mutta sitä kummitusta mä en ole vielä nähnyt. En tiedä, onko totta vai tarua, mutta tuo luultavasti se on taru. Tuo lentää siemeniä ja se itää tähän santaa. Sitten me siirretään ne tuon pihaa, kun ne on tullut tarpeeksi isoja. Sen tähden näissä on tämmöiset kepit pystyssä. Ne on tullut niin kuin kaupan mukana, talon mukana silloin, kun me ollaan ostettu. Ja ne on tehty, siinä on tuommoinen kokopuinen pyörä. Ja ne on varmaan ilmeisesti tullut joku maitokärryt, joskus kärrätty maitohinkkiä tien varteen. Hyvää glökiä! No, kuulemma hyvää glökiä. Onna minä vikietin. Kaikille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Kunhan ensimmäinen nousee kuu, silloinhan jotain kummallista tapahtuu. Kun lumiukot lähitiä noiden, savoimmat taikojen, piirin kuusien aikaa.